että puhun vähän syvemmin just sen ihon merkityksestä ja myöskin näistä uusista tutkimuksista, mitä on tehty tämän ihon roolista ja miten oikeastaan niin kuin iho on yhteydessä meidän niin kuin muuhun elimistöön ja näin. Ja ehkä se tärkeä juttu, mikä oli tässä, mitä halusin tuoda esiin myös, niin oli se, että meidän se luontoyhteys toimii tietyllä tavalla sen ihon kautta, että sitä ei monesti ehkä tule niin kuin ajatelleeksi. Että se on erittäin tärkeä väylä sille. No, siinäpä oikeastaan nyt on, niin kuin, siinä tuli jo nämä niin kuin isot teemat, mitä kirjassa käsitellään. Niin näistä halusin kirjoittaa ja kirja on nyt tehty. Voin sanoa, että ehkä aikataulullisesti niin olisi ollut realistisempaa varata siihen joku 1,5 vuotta siihen kirjoittamiseen. Et nyt se tuli aika semmoisella nopealla tahdilla, että alkuperäinen julkaisu ajankohta oli viime keväänä, mutta sitten tietenkin nyt tämän koronatilanteen vuoksi niin toi siirtyi toi julkaisupäivä, mutta käytännössä keväällä oli jo silleen niin kuin sitten hommat paketista aika nopealla tahdilla, se tuli nyt sitten tehtyä. Mutta en kadu mitään. Se on nyt sellainen kuin sen kuuluu olla, sanotaan näin. Se on hyvä, en kadu mitään. Ja siis tämähän on nyt eletään, eli elokuuta 2020 ja tässä ollaan koronakevättä eletty ja vähän erikoisempia aikoja, mutta että siirrytään nyt tähän kirjaan vielä. Eli tässä on, täällä olisi niin monta pointtia, minkä mä haluaisin ottaa esiin, mutta ensin niin kuin kiinnostaa tämä kosmetiikan kemikaalit ja niiden vaikutus meidän hyvinvointiin ja elimistöön ja luontoon ennen kaikkea. Ja ensimmäisenä itselleni tulee mieleen aurinkosuojat. Niin mitä sanoisit siitä, että minkä takia kannattaisi mieluummin käyttää niitä fysikaalisia aurinkosuojia eikä niitä kemiallisia? Kun niitä kemiallisiahan olisi niin paljon kivempi käyttää, koska ne on käyttäjäystävällisiä, ne ei jätä sieltä valkoista rantua ja ne imeytyy ja tuoksuu hyvältä ja muuta vastaavaa. Itse on kyllä siirtynyt monta vuotta sitten, että en niitä kemikaalisia oikein pysty käyttämään, mutta että ne vaan olisi niin kuin käyttäjäystävällisempiä. Joo, no se on ihan totta, että ne tietenkin niin kuin tuntuisi ehkä mukavammalta ja ne ei tosiaan jätä sitä valkoista pintaa. Täytyy tosin sanoa, että nykyään jo pystytään formuloimaan luonnonkosmetiikassakin aika taidokkaita tuotteita.